No niin, oikein hyvää iltaa kaikille. Toivottavasti olette tullut linjoille ja näyttääkin siltä, että siellä jo iso joukko on ja koko ajan lisääntyy ja kasvaa. Tervetuloa siis keskustan virtuaaliseen tupailtaan. Tämä on mennyt ihan mahdottoman sähköiseksi tämä elämä ja maailma. Mä laitan justiin Twitteriin ja Facebookiin ensin päivitykset, että tämmöinen on. Ja nyt sitten vielä virtuaalisesti ollaan tässä yhteydessä. Hienoa edistyksellistä teknologiaa. Otetaan se kaikki ilolla irti ja käyttöön. Ja sitten niitä yhteisiä kohtaamisiakin järjestetään siinä ohella ja sivussa. Mä harjoittelen tässä nyt juontajauraa. Toivottavasti se menee hyvin, vaikka ammatiltani on poliitikko. Eli mun nimi on Tuomo Puumala. Ja toivottavasti varmaan tuttuja kasvoja siellä ja uusiakin kasvoja. Toivottavasti mä oon sivistysvaliokunnan jäsen ja ollut eduskunnassa 6 vuotta. Tänään meidän tupaillan aiheena virtuaalisesti on koulurauha. Näin kai sen voisi yhteen sanaan kiteyttää tämän asian. Me varmaan vähän puhutaan ajankohtaista aiheesta nyt opettaja Antti Korhosen potkuistakin. Vähän sivutaan sitä aihetta, mutta enemmän puhutaan vielä vähän syvällisemmin, että miten se koulurauha saataisiin aikaiseksi. Mitä meidän yhteiskunnassa on tapahtunut, onko arvot, niin missä ne menee ja mitä me voitaisiin niille tehdä. Joku sanoi, että ei kuulu mitään, niin toivotaan, että kohta alkaa kuulumaan. Ja päästään eteenpäin. Kuuluu, okei, hyvä. Enemmistölle kuuluu, kiva. Hyvä näin. Ja toivottavasti muutkin saa laitteensa järjestykseen. Mutta hei, nyt ennen kuin mä alan höpöttämään tämä pitempiä johdantoja, niin meillä on täällä paljon minua kauniimpia ihmisiä nyt mun rinnalla ja vieressä, niin esittäydytäänpäs. Meillä on siis sekä opettaja että vanhempi näkemystä mukana tässä myöskin, niin otetaanpas esittelykierros ja sen jälkeen mennään eteenpäin. Hei kaikille, mä oon Laura Kastreen ja mä oon tosiaan ollut käyttäjänä eli oppilaana koulussa ja sit mä oon ollut vähän aikaa opettajana ja seurannut sitä myös vanhemman eli äidin ominaisuudessa. Ja annan tässä seuraavaksi opettajalle. No niin, moi. Mä olen Lea Erola ja toimin erityisopettajana Espoossa, tarkemmin Kilon koulussa. Ja valmistauduin tähän tietysti kaivelemalla omaa pitkää historiaani sekä olemalla yhteyksissä kollegoihini sekä omassa koulussa että sitten naapurikouluissa ja naapurikaupungeissakin. Toivotaan oikein hyvää iltaa meille kaikille. No niin, kiitoksia Laura ja Lea. Eli saadaan monipuolista näkemystä tähän illan antiin tänään. Ja sitten ihan myöskin niin kuin ruohonjuuritasolta, että miten kodeissa asia nähdään, miten kouluissa asia nähdään. Mutta ensiksi vähän tätä taustaa, mistä tänään on tarkoitus puhua. Eli aivan oikein, niin kuin tuossa Markku Karjula huomasikin, niin tosiaan ihan tähän ajankohtaiseen asiaan, niin potkut on tosiaan peruttu ja uusi tieto on se, että tälle opettajalle, joka on tosi paljon kerännyt nettiadressiin nimiä yli 200 000, niin hänelle on annettu varoitus, eli tämä tilanne on muuttunut. No meistä kukaan ei nyt tiedä yksityiskohtaisesti sitä, että mitä käytännössä tarkalleen ottaen on tapahtunut siellä koulussa, ja me ei tänään niinkään voida nyt sitä väitellä ja keskustella, että onko siellä mennyt oikein ja onko ote ollut liian kovaa ja onko työnnetty liian kovaa, mutta me enemmän haluttaisiin puhua ja toivoisin teidän kommentteja kohta siihen, että mitä meidän yhteiskunnassa on tapahtunut, että semmoiseen tilanteeseen niin kuin ylipäätänsä tullaan ja joudutaan, jossa niin kuin opettaja joutuu poistaa tämän tilanteen. Tai joutuu poistamaan oppilaan niin kuin tuolla tavalla paikalta ja niin kuin opettajaa kohtaan ollaan niin kuin jopa röyhkeitä ja haistatellaan, niin kuin tuossakin tilanteessa oli. Et kyllähän meidän yhteiskunnassa silloin joku asia vähän nurin niskoin naksahtanut. Meistä kukaan ei varmaan kaipaa semmoista niin kuin karttakeppiaikaa takaisin tietenkään. Fyysinen koskemattomuus on niin kuin aivan ehdoton ja absoluuttinen, mutta vähän semmoista kaipuuta ainakin minulla on niin kuin poliitikkona, että pitäisi saada semmoista, niin kuin, että opettaja olisi edelleenkin niin kuin auktoriteetti. Ja opettaja olisi niin kuin, ja peruskoulun tehtävä ja opettajan tehtävä olisi niin kuin tukea kotia siinä, että voidaan niin kuin kasvattaa kunnon kansalaisia. Että opettaa lukemaan, laskemaan, kirjoittamaan ja kunnon kansalaisiksi. Eikä se peruskoulun tehtävä ihan hirveästi, vaikka on kaikkea paljon muutakin tässä maailmassa niin muuttunut, niin ehkä se perustehtävä kuitenkin on niin kuin kohtuullisella tavalla samantyyppinen.
Lähdetäänkö tästä liikkeelle nyt alkuun? Mä en puhu tämän pitempään. Mennään sitten siihen, että mikä tähän on johtanut ja ryhmäkokoihin myöhemmin. Mutta otetaan kiinni nyt heti tästä, että mitä te itse ajattelette, mikä on peruskoulun tehtävä. Ja sitten myös tästä kasvatusvastuusta, että mä ajattelen ja keskustan ajatus on ollut, että se on kodeilla ja sitten, että koulu voi parhaimmillaan tukea sitä. Mitä ajattelette tästä? No, mä voin sanoa nyt ekaksi. Niin, mä olen sun kanssa Tuomo samoilla linjoilla. Mutta sitten jos mä ajattelen, että mikä on se peruskoulun tehtävä, niin toki se on se kasvatus, mutta jotenkin ajattelisin, että ensisijainen on se opetus. Mutta että me päästään opettamaan, niin täytyy olla se pohja, eli se kasvatustyö tehty tai niin kuin jonkinlaisella tolalla. Kun sit se oppiminen ei oikein onnistu, jos ollaan kovin häiriköitä tai on se kasvatus vielä aika lailla lapsen kengissä tai se kasvaminen oppilaaksi. Ja ehkä se peruskoulun yksi tehtävä on myöskin niin kuin opettaa lasta oppimaan. Ja semmoinen kokonaisvaltainen kehityksen kaari ja matka. Ja jos ajatellaan, että peruskoulu kestää 9 tai 10 vuotta ja sitten siihen ja kuuluu jo eskari, eli silloin se on niin kuin 10 tai 11 vuotta, niin se on lapsen elämässä iso matka. No niin. Mä oon vähän sitä mieltä, että mun mielestä tässä yhteiskunnassa, jos nyt haetaan syitä tähän, niin kuin sä kysyit, niin, eli siis jos haetaan syitä tähän tilanteeseen, niin mun mielestä tämä heijastaa sitä, niin siis tämä koulun kriisi, kun tämänkin kyseisen tapauksen herättämä huomio lähinnä sitä, tai ennen kaikkea sitä, että aikuisuus tässä yhteiskunnassa on aika lailla hukassa, että kaikki haluaisi olla teini-ikäisiä lapsia ja on hirveän ikävää ottaa sitä vastuuta. Ja mä näen niin kuin tässäkin tilanteessa sitä. Ja sitten kun joku yrittää ottaa vastuuta, niin siitä sitten rangaistaan, että mun mielestä tämä opettaja tai yleensä opettajat, yleisemminkin opettajat, jotka yrittää niin kuin laittaa, tai aikuiset, jotka yrittää laittaa rajoja, olipa ne sitten toisia aikuisia tai sitten lapsia, niin se herättää semmoisen vastareaktion tässä, niin kuin tässä yleisessä julkisessa mielipiteessä. Ja olen kyllä samaa mieltä Lean kanssa siitä, että mun mielestä kans koulun tehtävä on ennen kaikkea opettaa, mutta että se, että se opettaminen olisi mahdollista, niin kyllähän se vaatii tosiaan sitä, niin kuin Lea totesit, että siellä koulussa on rauha, ei siellä muuten mitään voi opettaa, mutta sitten myöskin se, että jos ei siellä ole rauhallista, niin kyllä se niin kuin kouluelämä tai kun siellä on niin kuin monta kymmentä lasta samassa tilassa, niin se tuntuu hirveän turvattomalta. Et mun mielestä se kuri ei ole, niinku, miltä se kuulostaa helposti, niin kuin Tuomasakin sanoit, että joku heiluu siellä karttakepin kanssa, niin mun mielestä se ei ole sitä, että joku vetoaa niinku omaan auktoriteettiinsä, vaan sitä, että kaikilla olisi turvallista ja hyvä olla. Et myös siitä on minun mielestäni kysymys. Erittäin hyvin. Puit sen sanoiksi ja molemmatkin puitte, se on varmasti juuri näin. Otetaan kiinni vähän tuohon, niin kerros Lea vähän käytännössä, että mitenkäs vaikka teillä koulussa, sä oot erityisopettaja, niin mitenkä tällä hetkellä nyt sitten, minkälaisia tilanteita siellä arjessa on ja koetaanko, että niin kuin tämä lainsäädäntöpuoli on teillä puutteellinen, että on jotenkin niin kuin, että lain puolesta ei ole semmoista tukea tai turvaa, vai onko se niin kuin kysymys opettajan ammattitaidosta? Siitäkin varmaan niin kuin on aina niin kuin jossain määrin kysymys. Suomessahan sanotaan, että on niin kuin Euroopan parhaat, maailman parhaat opettajat. Ja siihen mä itsekin uskon, että meillä on valtavan hyvä opettajan koulutus ja tällä tavalla. Mutta minkälaisia tilanteita niin kuin käytännössä kohtaatte koulussa ja miten niistä tilanteista selvitään? Kyllä se
koulu varmaan on niin kuin pienoisyhteiskunta, että siellä on kaikenlaista, hyvin kirjavaa. Ja mä tulen alakoulusta, niin se on varmaan erilainen kuin sit sellainen yhtenäinen peruskoulu, jossa on sekä ala- että yläkoulu tai vielä vaikka lukio siinä samassa, samalla kampuksella. Ja minkälaisia tilanteita meillä viime vuosina on ollut, niin mä kiinnittäisin huomioon siihen ryhmäkokoon ja myöskin sitten siihen oppilassijoitteluun, että itse edustan erityisopetusta ja pienryhmäopetusta, niin siinä, että eri diagnoosilla varustettuja lapsia tai eri diagnoosin saaneita lapsia laitetaan ryhmiin, joissa niiden on aika vaikea toimia. Ja sitten se on opettajallekin tietysti hirveä haaste ja niin edelleen ja niin edelleen. Ja toinen on sitten tietysti se, että esimerkiksi kutosluokalla ei varmaan kannattaisi myllertää sitä porukkaa, sitä oppilasmäärää ylös alasin. Että on esimerkkejä, jolloin kutosluokkaan on vaihdettu oppilaita niin, että siellä on ollut vain muutama alkuperäisjäsen ja sitten on tullut lähes luokallinen uusia eri lähetyspaikoista, niin silloin on oppiminen kyllä varmaan aika vaikeaa kaikille. Hei, ota paljon kiinni tämmöiseen, kun tämä tulee ihan hyvä yleisökysymys nyt tähän, tai kommentti, että epäasiallista, tämä on aika yksinkertainen, mutta varmaan hyvä resepti, okay. Epäasiallista käyttäytymistä ei pidä hyväksyä ja sietää, ei missään olosuhteessa, ja tässä sanotaan, että näin se on muuallakin Euroopassa, minkä takia se ei ole Suomessakin, niin hyväksytäänkö meillä jotenkin herkemmin sitten nyt, niin kuin, onko tämä yhteiskunta mennyt semmoiseen suuntaan, että me jotenkin niin kuin hyväksytään jotenkin niin kuin enemmän tämmöistä jotenkin epäasiallista käyttäytymistä, että ajatellaan, että sille on varmasti joku peruste ja syy, niin kuin aina onkin, mutta että pitäisikö sen suhteen olla jotenkin tiukempi? No sen suhteen pitäisi varmaan olla tiukempi, että musta tuntuu, että me ymmärretään paljon ja meitä niin kuin meitä kasvatetaan siihen, että meidän pitää vaan ymmärtää ja sitä kautta tietysti hyväksyä sitä erilaisuutta. Okei, erilaisuutta pitää hyväksyä ja ymmärtää, mutta just sitten täällä käytöshäiriöpuolella, niin kyllä siellä pitäisi niitä rajoja uskaltaa asettaa ja uskaltaa pitää niistä kiinni ja vastata tavallaan niihin huutoihin. Ja mä ajattelisin, että lasten tämä epäasiallinen käytös, niin se saattaa olla myöskin lapsen esittämä hätähuuto, mutta hänellä vaan ei ole niitä kommunikointikeinoja eikä siellä repussa niitä eväitä kovin monenlaiseen ilmaisuun. Ja se voi olla sitten just lintsausta, keskisormen näyttöä, sanallista tai sitten nyrkit pystyssä. Ja nyt mä vähän sohasen muurahaispesää, mutta eiköhän ole niin, että ongelmat on ensin siellä, mistä ne lapset aamulla meille lähtee, ja siellä hän käyttäytyy todennäköisesti niin kuin ekaksi vähän ei-toivotulla tavalla, ja sitten se siirtyy sinne kouluun. Mitä sä ajattelet, Laura, tästä vanhempana, tästä asiasta? Onko kasvatusvastuu, varmaan ollaan kaikki samaa mieltä, että se on kodilla, ja koulu voi sitä tukea, mutta jos vähän tähän, niin miten ajattelet niin kuin tämän kodin ja koulun välisen yhteistyön? Tähän tuntuu vähän tämmöiseltä kliseeltäkin, kun siitä aina puhutaan joka paikassa. Mä oon nähnyt jotakin ihan hyviä malleja, miten sitä on käytännössä toteutettu niin, että joku vanhempi vuorollaan on ollut siellä koulussa vähän katsomassa myös niitä koulumatkoja ja niiden perää ja tällä tavalla. Mitä itse ajattelet tästä? Voisiko jotain tämmöisiä niin kuin malleja lähteä kehittämään ja miten hommat teillä toimii? Vähän tuohonkin liittyen, mitä Lea sanoi tuossa. No, mä ajattelen sillä tavalla, että mun mielestä toi sun esiin nostama esimerkki on erittäin hyvä, mutta että mun mielestä näitä toimintatapoja ja uusia toimintatapoja pitäisi kehittää siellä kouluissa yhteistyössä vanhempien kanssa, että tavallaan niinku semmoinen lainsäädännöllinen, mihin sä tuossa aikaisemmin viittasit, niin se näkökulma on vähän liian
semmoinen ylätason näkökulma, että toki mun mielestä lainsäädännöllä pitäisi antaa niin kuin mahdollisuudet luoda uusia toimintatapoja, mutta että se, että niitä yhdessä mietitään koulun ja opettajien kanssa, enkä mä epäile sitä ollenkaan, että näin ei olisi tapahtunut, mutta että kun mä oon itsekin ollut opettajana jo 90-luvulla, niin kyllä mä kans huomasin semmoisia tilanteita, joissa oli juuri tämä niinku hätähuuto. Ja mä en varmaan silloin en ymmärtänyt sitä silloin, että mistä on kysymys, että nyt varmaan niinku eri tavalla pystyisin puuttumaan siihen, mutta mun mielestä opettajien tehtävä ei kuitenkaan ole toimia terapeuttina. Et mun mielestä sitten ne pitää ne niinku resurssit antaa ihan muualla ja muualta tai resurssoida niinku muuten, eikä niin, että opettajat sitten niinku tosiaan toimii tämmöisenä huoltajana ja terapeutin tehtävissä. Joo, ole hyvä. Joo, ole hyvä. Samaa mieltä olen. Ja sitten sanoit just, että terapeutin tehtävissä, totta, että eihän me olla terapeutteja. Mutta sitten, mihin tuolla koulumaailmassa usein törmää ja mikä on niinku ihan arkipäivää, että koulussa on niin sanotusti sairaita lapsia. Se on marginaalimäärä, mutta että ikävä kyllä kasvamaan päin oleva prosentti. Ja se hoitava taho, niin se on tukossa, sinne jonotetaan, sinne ei tahdo päästä. Että monen lapsen kohdalla se peruskoulu on säilöntäpaikka. Ja sitten se, että silloin se vie myöskin, niin kun luokassa on 1-2 tällaista, niin se vie kyllä niin kuin siitä opetuksesta ison osan, kun yritetään kannatella ja pitää hengissä. Hei, kiitos. Tämä on jo hyvä väliyhteenvetona. Me ajatellaan varmaan kaikki aika lailla samaan tapaan, että olennaista on niin kuin kääntää arvoihin katse siitä, mitä me hyväksytään, ja mehän yhdessä aina päätetään siitä, mitä me hyväksytään. Lainsäädännöllä voi jotain niin kuin isoa kuvaa päättää, että me hyväksytään tämä ja tämä. Ja sitten ehkä vielä niin kuin koulukohtaisesti voi vielä yhdessä vanhempien kanssa niin kuin vielä pienemmässä mittakaavassa sovittua, että tämmöistä ei voi hyväksyä, tämä voi hyväksyä. Jos tätä ei niin kuin noudata, niin siitä seuraa tätä ja tätä. Että, ja sitten niin kuin katseita siihen, että miten me saataisiin nämä arvot niin kuin taas siihen suuntaan liikkeelle. Varmaan liittyy kaikkien tämmöiseen niin kuin yhteisöllisyyden niin kuin osittaiseen murenemiseen, yksilöllisyyteen ja tämmöiseen liittyy se, että koulukin mielletään niin kuin tavallaan jatkeena siihen, että jos me jotenkin päästäisiin tämmöiseen yhteisölliseen suuntaan, niin se voisi olla hyvä. Avataan kohta uusia latuja, mutta otan Laura vaan vielä tähän kiinni, jos haluat. Yes. Tuu vähän eri. Joo, ole hyvä. Sen verran kommentoisin, että mun mielestä kysymys on niin kuin tämmöisestä hedonistisesta ja narsistisesta yhteiskunnasta, jossa kaikilla pitää olla kivaa, koko ajan pitää olla äärettömän kivaa ja mukavaa ja hauskaa, ja mikään ei saa olla ikävää ja työlästä. Et koulun pitäisi olla kivaa ja mukavaa, ja opettajien pitäisi olla niinku tämmöisiä viihdealan ammattilaisia, jotka viihdyttää lapsia, ja sitten lapset siellä niinku nauttii siitä, että onko hyvä show vai eikö ole hyvä show. Ja sitten opettajan pitää kerätä näitä tykkäyspisteitä, että varmaan niin kuin Facebookissakin tykätään opettajasta tai ollaan tykkäämättä. Et mun mielestä tämä on myös sitä semmoista pakoa aikuisuudesta ja aikuisuuden puuttamista. Että se, mitä mä niin kuin peräänkuulutan nyt, niin on se, että me aikuiset oltaisiin aikuisia eikä teinejä. Kiitos Laura, se oli hienosti sanottu. Täällä on tullut hyviä kommentteja, otetaanpa niitäkin tähän väliin. Täällä on muun muassa Marjatta kirjoittanut, että opettajalla tulisi olla aikaa myös kasvatuksellisiin asioihin, hyvät tavat auttavat aikanaan myös työelämässä sekä muussa yhteiskunnan asioiden hoidossa. Voidaan varmaan olla kaikki samaa mieltä, äärimmäisen totta. Lasten huono käytös, yksi vieras kirjoittaa, lasten huono käytös voi kertoa jotain kotioloistakin. Vanhemmuus lähtee jo ennen lapsen syntymää. Pitää miettiä tarkkaan, onko aidosti valmis ja halukas vanhemmuuteen. Ja niin edelleen. Hyviä kommentteja. Pauliina kirjoittaa,
mihin meiltä on hävinnyt asenne koko kylä kasvattaa. Tämäkin varmasti ihan totta ja liittyy tuohon yhteisöllisyyteen. Pannaan tähän kohtaan vähän viiva ja laajennetaan vielä vähän tuota keskusteluaihetta. Meillä on hyvin vielä aikaa jäljellä ja mietitään vähän sitä näiden arvojen lisäksi ja ohella, että mikä on nyt tämä tausta tälle asialle, miksi tässä keskustelussa ollaan juuri nyt. Ja mun väite kuuluu, jota mä haluaisin nyt ensinnä Lealla opettajana testata, että onko nyt tapahtunut jotakin sen jälkeen, kun perusopetuslakia 2010 muutettiin. Silloinhan siihen tehtiin semmoisia muutoksia, mä itse pidän niitä ehkä jopa osittain virheenä, mitä me itsekin olin silloin sivistysvaliokunnassa koko eduskunta aika yksimielisesti tekemässä. Mehän nimittäin silloin annettiin kunnille mahdollisuus, kunnathan aina tekee nämä päätökset viime kädessä ja järjestää opetuksen, annettiin mahdollisuus siihen, että ensisijaisesti pyritään pääsemään eroon näistä niin kutsutuista, jos puhutaan kansankielellä, tarkkiksista ja klinikkaopetuksista ja tämän tyyppisistä, pyritään integroimaan, joka taas suomeksi sanottuna tarkoittaa siis sitä, että ne oppilaat siirretään isompiin ryhmiin, eli sinne osaksi sitä ryhmää, mutta musta tuntuu, että siitä ainakin jäi rahat sitten puuttumaan. Et silloin sivistysvaliokunta edellytti, että nyt kun tulee isompia ryhmiä, niin siihen erityiseen tukeen sille oppilalle pitää olla myöskin niin kuin riittävästi opettajaresurssia, eli joka käytännössä tarkoittaa rahaa. Musta tuntuu, että monesti se käytännön sovellus oli se, että vaan heitettiin ne porukat yhteen luokkaan, siitä luokasta tuli isompi, ja ne rahat, mitä siitä säästyi, niin käytettiin sitten jonnekin muualle. Ja mä väitän, ja nyt toivoisin teidän kommentteja, Lea ja Laura, siihen, että osittain se, että me ollaan nyt juuri tässä keskustelussa, joka nyt vaikka tässä Antti Korhosen tapauksessa on noussut julkisuuteen, niin osittain liittyy tähän, että tämä häiriökäyttäytyminen on lisääntynyt. Oletteko samaa mieltä? Aloittaako vaikka Lea? Mä en osaa sanoa, onko lisääntynyt, mutta ainakin sitä on paljon. Et mulla on vähän aika hämärtyä, että mä en osaa sanoa, minä vuonna on mitäkin. Mutta ainakin sitä on paljon. Ja tuossa kun tähän tilaisuuteen ja valmistauduin ja vähän konsultoin kollegoita, niin siellä tuli sitten tämä sirpaleisuus esiin ja se, että integroidaan ja on ryhmää siellä ja ryhmää täällä, eli se oma opettaja ei ole muodostunut niin pysyvää oma opettajafunktiota. Lapset on liikunnassa tuolla ja Englannissa tuossa ja ryhmäkokoonpano vaihtelee ja näin, ja sekin luo sitä turvattomuutta ja juoksemista ja pomppimista sinne ja tänne. Ja se näkyy siinä arjessa ja se näkyy siinä häiriökäyttäytymisessä ja tämmöisessä. Lea, otappa vielä semmoinen, kun täällä käy keskustelu kuumana semmoisesta asiasta, että tämä, joka aina välillä nousee, että onko parempi osaset jotenkin paremmassa asemassa heidän lapset tai huono-osasten, niin eikö olekin niin, että se vanhempien tausta hyvin vähän liittyy siihen, minkälaista häiriökäyttäytymistä lapsilla koulussa on. Että eikä se välittäminen siitä lähde liikkeelle, että onko vanhemmilla parempi taloudellinen asema tai huonompi taloudellinen asema. Miten olet sen arjessa kokenut? Olen kokenut sen, että eri sosioekonomisista taustaista tai perheistä tulee sekä häiriköitä että sitten vähän tasapainoisempia lapsukaisia. Et sillä ei ole varmaankaan merkitystä. Tietysti sillä saattaa olla niin kuin siinä mielessä merkitystä, että toinen ryhmä ei jaksa. Ja niin kuin on tutkittu ja tutkimuksissa tullut esiin, että tämmöinen syrjäytyminen tai työttömyys ja sen sellaiset nurjat asiat on valitettavasti periytymässä jo kolmanteen sukupolveen. Ja sitten taas nämä taloudellisesti vahvat perheet, niin niissä saattaa olla, että arvomaailma on syystä tai toisesta enemmän siellä työelämässä tai jossain muualla, että ei taaskaan keretä sen lapsen kanssa niin olemaan. Rahat käteen työnnetään, että no niin, ostapas uusi, tai tuossa on sulle uusi Nokia, tai tuossa on sulle uusi se ja se. Sillä pärjätään, mutta ei oikeasti pärjätä. Mitäs Laura ajattelee vanhempana? No, tämä on semmoinen asia, johon en osaa suoraan ottaa kantaa, kun sä puhuit tästä lainsäädännöstä, että se ei ole
se on semmoinen, jota mä en niinku tosiaankaan jostain tiedä, mutta että se mikä mun mielestä, jos mä niinku ajattelen koulu-uudistusta, viimeaikaisia koulu-uudistuksia, niin se mikä, missä mun mielestä meni pieleen, niin oli tämä luokaton lukio. Että mä epäilen, että se, että ei enää kuuluta mihinkään, niin se kans luo semmoista levottomuutta. Ja kun sen ei nuoret 15-16-vuotiaat, niin ei ne ole vielä kykeneviä ottaa vastuuta. Että tämäkin on mun mielestä semmoista aikuisuuden puutetta. Että kyllä meidän aikuisten pitää ottaa vastuu niistä muksuista niin kuin siihen saakka, kun ne on itse oikeasti kykeneviä. Että siinäkin on minun mielestä sysätty vastuu niille nuorille omasta elämästään ihan liian varhain. Joo, halusko Lea ottaa vielä kiinni tähän? No, mä niin kuin näin näissä meidän puheenvuoroissa sen saman sävyn, että sulla oli lukiopuolesta, no mä en ole lukiossa ollutkaan, mutta tai siis opena, mutta et peruskoulussa just siellä alakoulun puolellakin, että on näitä aineryhmiä ja näin, että et siellä se oman opettajan osuus saattaa välillä jäädä aika pieneksi. Mm. Ja sitten integroidutaan erityispuolelta, niin kuin integroidaan siihen ryhmään ja tuohon ryhmään tässä aineessa ja tuossa aineessa, että siinä omasta luokasta koko ajan niin kuin sääntää oppilaita eri ovien taakse. Tämä vähän keskustelua väliin. Täällä chatissa on ajatuksia siitä, käydään paljon tätä kasvatuskeskustelua ja puhutaan muun muassa siitä, että pitäisikö todella aikuisen olla aikuinen, niin kuin Laura, sä oot tässä useampaan kertaan peräänkuuluttanut. Moni on sitä mieltä, että pitäisi olla. Ja sitten käydään myös keskustelua siitä, että nuorella on aika kova vastuu myöskin. Ja varmaan niin kuin jos tätä keskustelua kääntää sinne niin kuin nuoren näkökulmaan, meillähän puuttuu tästä nyt oikeastaan niin kuin nuori, joka olisi vielä itse, tai anteeksi, te olette nuoria, mutta meillä puuttuu sitten vielä semmoinen niin kuin vielä paljon nuorempi ihminen tästä, siis itse koululainen oppilas. Kyllä. Eli sehän on nyt myöskin valtava oleellinen, että hänen oikeutensa koulurauhaan ja hänen oikeutensa tehdä työtä ja hänen oikeus, ettei tule kiusatuksia, turvallisuuden tunteeseen siellä sekä oppitunnilla, mutta varmaan oppitunnilla pääsääntöisesti koetaan aikamoista turvallisuutta, mutta ne on sitten varmaan ne välituntiajat. Mä vielä 30-vuotiaana muistan niin hyvin sen kouluajan läheisyyden, niin varmaan ne isoimmat turvattomuudet liittyy kuitenkin sinne koulumatkaan ja välitunteihin ja kaikkeen tämmöisiin, mitä se aikuinen ei ole siinä lähellä katsomassa. Että varmaan tämäkin puoli on hyvin tärkeä. Ja tässä tuo esille tässä keskustelussa, mikä täällä virisee, niin minusta aika hyvin se, että pitää osata tehdä valintoja aika paljon jo tosi nuoren ja pitää osata, jotta on vähäkään cool, niin twiitata ja laittaa vähän faseen vähän kommenttia, mutta niitä ei saisi tehdä kouluaikana ja tälleen, mutta sitten pitäisi osata valita jo vähän niin kuin sitä, jos ei nyt sentään uraa, niin ainakin vähän suuntautumisia ja tämmöisiä aika varhaa, että varmaan moni nuorikin ajattelisi näin, niin kokee paineet aika isoina. Miten se näkyy kotona tai koulussa? No kotona se näkyy kyllä sillä tavalla, että on niin kuin ihan selkeä mun mielestä. Ei pelkästään niin kuin meillä kotona, vaan muissakin perheissä on kuullut, että lapset on vähän niin kuin kangistuneita kauhusta, koska on niin paljon vaihtoehtoja ja sitten niin vähän tietoa siitä, että mitä se oikeasti tarkoittaa ja mihin pitäisi mennä ja mikä nyt kiinnostaisi. Ja sitten toisaalta tulee just tämä hurja vastuu, mutta että se, mitä vielä halusin sanoa, että kuuntelin tuossa päivällä radiota ja siinä puhuttiin siitä, että kuinka Lohjalla huumetilanne on pahentunut. Ja siellä tämmöiset 14-15-vuotiaat lapset on nimenomaan peräänkuuluttaneet sitä, että kuinka vanhempien pitäisi olla tiukempia. Eli se tuolla vanhempien tämmöinen ankaruus ja tiukkuus, ehkä myös sitten opettajien, niin tuo sitä turvallisuuden tunnetta. Että joku on olemassa joku, jolla on vastuu, joka tietää, että miten tästä mennään eteenpäin. Ja niin kuin näillä pelisäännöillä sitten
päästään ehkä vähän turvallisemmin eteenpäin. Ja sitten mun mielestä se, että, tai näin mä ainakin ajattelen, että mitä niinku tiukempi se kehikko on, niin sitä nopeamminhan se lapsi voi kokea tai nuori saa kokea sen, että hänellä on mahdollisuudet potkia sitä kehikkoa alas. Et jos ne on hirveän leveät ne kehikon laidat, niin sit pitää ottaa aikamoisen äärimmäiset keinot lapsenkin ja nuoren käyttöön, ennen kuin sitten sieltä tulee sieltä vanhempien puolelta, että hei, että tämä ei nyt oikein vetele. Että olen ollut semmoisessakin tilanteessa, että isä on aika hyväksyvästi katsonut tyttärensä huumeiden käyttöön. Että se on musta aika äärimmäistä. Joo, mä annan Lealle kommentin, mutta vielä yksi aika hyvä kommentti tähän väliin, kun tuli täältä, että Tuuli kirjoitti, että välillä kuulostaa tämä keskustelu siltä, niin kuin varmaan kuulostanutkin yhteisössäkin niin kuin laajemminkin, että kaikki on niin kuin häiriökäyttäytyjä, niin ehkä se on hyvä nyt sanoa tässä, että 10 000 suomalaiset perheet voi erittäin hyvin, 10 000 koululaiset käy tänäkin päivänä koulua niin kuin valtavan hyvin, että kuitenkin varmaan hyvä muistaa, että me nyt niin kuin koko yhteiskunta ei ole pilalla, että me puhutaan, eikä niin kuin todellakaan niin kuin ole sitä häiriötä, että se on jäävuoren huippu tietenkin tämä tilanne. Nyt me tänään keskitytään siihen, että miten me saataisiin niin kuin kaikille tasapuoliset oikeudet käydä koulua ja kaikille häiriötön luokka. Että varmaan nämä ongelmat ja haasteet nyt tässä meidän keskustelussa korostuu, että monella menee tietenkin tosi tosi hyvin. Mutta joo, ole hyvä, Lea. Tuosta, että on niin kuin haaste 15-16-vuotiaana tehdä valintoja oman uran ja tulevaisuuden suhteen. No on varmaan joo, mutta mä näkisin sen sillä tavalla, että ainahan me ollaan tehty, mun ikäpolvikin, ja mä olen varmaan tämän ryhmän vanhin, tai ainakin niin kuin aika vanha. Ja niin, kyllähän mäkin olen tehnyt silloin valinnan. Ja elämässä koko ajan tehdään valintoja, johon ne siellä varhaiskasvatuksen puolellakin ne muksut tekee valintoja, otanko, leikinkö tänään nukella vai piirränkö vai mitä. Että mä en pitäisi sitä pahana. Totta kai tulee aina uusi valintaruutu ja näin, mutta mä en pidä sitä valinnan tekemistä tuossa iässä pahana. Voihan se olla, että siinä ei ole niin kuin se lopullinen ura vielä lyöty lukkoon, eikä sen tarvikkaan olla. Että se olisi aika surullista, jos sit elää 100-vuotiaaksi ja seuraavat 85 vuotta on niin kuin siinä samassa ruudussa. Että ei se silleen kuulu mennäkään. Moni on ollut vaan tämmöinen niin kuin kasvatustieteilijä sitä mieltä, että totta kai aina on joutunut tekemään valinnan, mutta moni on ollut sitä mieltä, että se on koko ajan menee aikaisempaa ja aikaisempaa, milloin pitäisi tehdä. Että jos ihan katsoo tämmöisiä, niin kuin, milloin on ensimmäiset päihdekokeilut, milloin on ensimmäiset tupakkakokeilut, milloin haetaan rajoja, niin tuntuu, että kaikki tämä niin kuin ikävuodet laskee tässä asiassa. Ja ehkä jotenkin tämä niin kuin kaikki niin kuin mediamaailman tulvakin niin työntää niin kuin siihen suuntaan, että pitäisi olla niin kuin nainen aikaisemmin tai mies aikaisemmin tai tällä tavalla. Ja ehkä tässä mielessä jotenkin ajattelen, että se paine on sitten kasvanut, kun pitäisi niin kauhean varhain osata niin kuin olla jotakin, kun vielä niin kuin itseänsä hakee ja ehkä just siihen herkkään aikaan. Tämän tyyppisiä tutkimuksia joskus lukenut. Ota Valleakin. No joo, no minkäs ikäisiä oli tämä vanha suomalainen elokuva Pojat? Minkäs ikäisiä ne Raksilan pojat oli? Mä muistan vaan, kun se vesku juoksi sen junan perässä, eikä saanut kiinni. Mäkin muistan, eikä tainnut olla kovin kauhean vanha. Että, ja sitten Suomen historia, jos vähän miettii, niin ainahan se on ollut. Ja jos kuunnellaan jotain, niitä ihmisiä, jotka on elänyt vaikka Kalliossa niin, ja vaikka ihan ympäri Suomen, niin ainahan näitä on kokeiltu isojen ihmisten asioita vähän aikaisemmin, että en allekirjoita, että se on tätä päivää, mutta niin kuin pelkästään tätä päivää. Mun mielestä se on ollut maailman sivu ja varmaan myöskin globaali ilmiö, mutta surullista, että se on edelleenkin.
tämä on myöskin jossain määrin suomalainen ilmiö. Eli Suomessahan tämä itsenäistyminen, niin se on aivan poikkeuksellista. Eurooppalaiset ystävät ihmettelee sitä, kun juttelee heidän kanssa. 18-vuotias asuu yksin, mitä ihmettä, kun siellä ollaan niin kuin 30-siksi ainakin vanhempien kanssa, ellei sitten koko elämää vietetä siinä samassa piirissä ja sitten hoideta isovanhempia tällä tavalla. Että tämä on aika suomalainen, on tämä niin kuin aikainen itsenäistyminen ja kotoa lähteminen sitten, kun on täysikäiseksi täyttänyt. Jopa sitä ennen lukion perässä tai muuta ammattikoulun perässä saattaa asua itsenäisesti, että se on myös tämmöinen niin kuin suomalainen piirre. Niin kuin jossain määrin. Mutta hei, täällä on niin kauheasti paineita. Meillä on vielä 10 minuuttia aikaa siirtyä jo vähän pohtimaan tätä, että mitä lainsäädäntöä nyt on tulossa eduskuntaan ja mitä lainsäädäntöä pitäisi tulla. Eli vähän tähän opettaja Antti Korhonen, niin tähän opettajan tapaukseenkin liittyen. Niin nythän on tulossa tämmöinen koulurauha, mihin toivoisin nyt teiltä sitten kommentteja myöskin. Eli nythän eduskuntaa ollaan tuomassa, se ei ole vielä ollut eduskunnassa missään keskustelussa, se on vasta ministeriössä valmistelussa, mutta ilmeisesti jo tänä keväänä tulee. Niin tämmöinen niin kutsuttu koulurauhapaketti. Ja tämä on nyt varmaan semmoinen kysymys, kun täältäkin tupailta pohjalta monesti aina sanotaan niin kuin jotain hallitusoppositio, niin tämä on varmaan semmoinen asia, missä ei ole kauheasti hallitusta ja oppositiota, vaan tämä on varmaan niin kuin eduskunnan yhteinen ja koko yhteiskunnan yhteinen asia, että miten me se nähdään. Niin siellä on nyt semmoisia niin kuin minusta kuitenkin aika pieniä muutoksia, joskin oikein suuntaisia muutoksia tulossa. Eli esimerkiksi semmoista, että nyt sitten niin kuin tulevaisuudessa niin tämmöisiä kasvatuksellisia aineita saisi järjestää, eli että jos on polttanut tupakkaa, niin saa laittaa kirjoittamaan aineen siitä aiheesta, että miksi poltan tupakkaa. Eli tämmöisiä tavallaan niin kuin kasvatuksellisia, jälkiistunnoissa saa tehdä tämmöisiä kasvatuksellisia asioita, ja tämmöisiä kasvatuskeskusteluja saa käyttää. Nekinhän on ollut vähän siinä lain, vaikka niitä on yleensä pidetty, mutta nekin on ollut vähän siinä niin kuin harmaalla vyöhykkeellä, joka pitäisi olla ihan maalaisjärkinen asia. Eli nyt voisi sanoa, että tämmöisiä maalaisjärkisiä käytänteitä laitetaan lakiin. Ja tämän tyyppistä on tulossa, kuin myös se, että nyt sitten repun saa tarkastaa. Jos opettaja kokee, että on joku uhkaava tilanne, häiriötilanne ja arvio on, että siellä repussa on nyt sitten jotakin vaarallista tai täysin siihen kuulumatonta, niin sen reppuun saa katsoa, joka mun mielestä on, sekin pitäisin aika luontevana ja maalaisjärkisenä tilanteena, että haluaisin luottaa opettajiin ja luotan, että opettajat osaa arvioida, että mikä tilanne on semmoinen, kun sinne reppuun voi niinku kurkistaa. Ja se on laitettu hyvin korkealle se kynnys, milloin voi katsoa. Nämä asiat on nyt tulossa, mutta varsinaisesti tähän niinku voimankäyttöasiaan, niin siihen ei ole tulossa nyt kauheasti mitään niinku tarkennuksia, ainakaan tämän tiedon pohjalla, mitä tällä hetkellä on. Nyt kysymys kuuluu, pitäisikö tulla? Ja miten teidän mielestä, onko nämä lait nyt hyviä, että tällä tavalla lakia muutetaan, vai pitäisikö jotain muutakin tässä yhteydessä ajatella? Nyt nimittäin areena on niin kuin aika tavalla vapaa, koska tämä keskustelu vasta eduskunnassa nyt käynnistyy ja varmaan laajastikin yhteiskunnassa. Haluaako tähän vaikeaan kysymykseen, niin haluaako Lea vaikka aloittaa opettajan näkökulmasta? Joo, no nämä huojennukset ei ainakaan ole pahasta. Sitten se, että mitä tulee tähän fyysiseen väkivaltaan, niin en mä nyt ainakaan mitään voimakeinoja, sellaisia tukistuksia sun muita, niin kaipaa. Että jos lapsi pitää, täytyy sanoa, että mä en nyt ole esimerkiksi vuoteen poistanut ketään luokasta, koska minulla on niin upea luokka, mutta tiedän, että aika moni aina välillä joutuu sen tekemään ja ymmärrän hyvin, niin jos kaveri kieltäytyy menemästä, niin ehkä sitten voi ottaa käsikynkkää ja lähteä viemään, että saadaan asia päätökseen opettajan haluamalla tavalla. Pitääkö meidän Lea nyt kansanedustajana, lainsäätäjänä jotenkin muuttaa sitä, että onko se nyt selvä, että miten sen oppilaan saa poistaa sieltä vai onko se jotenkin epäselvä, että onko kaikille opettajille, mitä luulet, selvää se, että näin saa poistaa tällä tavalla saattamalla tai tällä tavalla taluttamalla vai pitääkö sitä jotenkin niin kuin lainsäädännössä tarkentaa vai onko se taas sen pienemmän yhteisön asia eli sen koulun asia sopia niistä tarkemmista pelisäännöistä? No jos me nyt ajatellaan Suomen lakia, jonka sisällä on perusopetuslaki, niin kyllä mä näkisin sen sellaisena, että sillä on tietty arvo, ettei sinne nyt tarvitse mennä niin kuin ihan pienen pieniä ranskalaisia viivoja piirtämään. Et,
Mites Laura, minkälaisia ajatuksia herätti? No mä tässä olen miettinyt sitä, että mun mielestä nämä tarkennukset ja mahdollisuudet opettajille toimia niissä tilanteissa niin olisi erittäin toivottavia. Jo niin kuin tuollakin viitattiin, niin jo niiden oppilaiden kannalta, jotka eivät häiriköi. Mutta jotenkin mun mielestä niin kuin tässä keskustelussa on kyllä vähän semmoinen naivi käsitys siitä, että ymmärrys siitä, että mitä siellä koulussa oikeasti on. Että, ja myös niin kuin siitä, että millä tavalla ne oppilaat oikeasti toimii. Että mullakin on tullut luokkaan, menen nyt sun tontille, mutta mullakin on tullut luokkaan niin kuin oppilaita kännissä ja viinapullot mukana. Niin onks niinku, sillä, olisiko ollut niin, että mä en olisi saanut mennä katsomaan sitä, että ne olisi saanut niinku kännipäissään riehua siellä ysiluokkalaiset siellä koulussa. Ja mä en saa mennä katsomaan, että ahaa, teillä on viinaa täällä. Että onko näin? Mä luulen, että se on niin, että yleensä maalaisjärki mä luulen, että toimii 99% siellä tilanteessa, niin ne hoidetaan niin kuin asiallisesti. Mutta sitten niin kuin tässä nyt esillä olleessa tapauksessa, tässä Antti Korhosen tapauksessa, niin sitten niin kuin tuleekin tämmöinen niin kuin tilanne, jossa nämä asiat on vastakkain. Ja näitä on varmaan niin kuin kouluilla jonkun verran. Se on oikeastaan se jäävuoren huippu. Että varmaan sitten kuitenkin niin kuin erittäin isoilta osin ne pystytään koulussa hoitamaan jo nykyisillä lainsäädännöillä. Mutta sitten jos joku nostaa siitä oikein keissin ja äläkän, että näin ei voi tehdä, niin sitten ollaan tämmöisessä tilanteessa, missä ruvetaan punnitsemaan, että onko se laki nyt sitten kohdallaan vai, ja mitä sille laille pitäisi tehdä. Vielä tähän loppupuolelle otetaan vielä pikaiset kommentit kaikilta. Niin musta tuli aivan oikein tuli sanottua, että fyysinen koskemattomuus, siihen on oikeus kaikilla. Ja se on minusta niin kuin päivänselvä, kiveen hakattu oikeus myös lapsilla. Ei ole mitään paluuta, ei tukistamisia, ei karttakeppeihin, ei mihinkään tämmöisiin. Että ainut, mistä puhutaan nyt, kun puhutaan tästä niin sanotusta voimankäytöstä, niin tarkoitan sitä poistamista, jos oppilas on väkivaltainen tai tällä tavalla. Ja myös opettajallahan pitää olla se oikeus siihen fyysiseen koskemattomuuteen. Että sehän koskee niin kuin koko kouluyhteisöä, kaikkia kouluyhteisön työntekijöitä ihan samalla tavalla. Meidän aika alkaa olla loppu. Meillä on ollut äärimmäisen hyvä keskustelu, mutta otetaan nyt vielä, kun sitäkin tuossa on kyselty tuossa netissä ja jo ennen lähetystä, niin vielä tähän ajankohtaiseen, johon on viitattu tähän opettajatapaukseen. Siinähän tosiaan tänään tuli uusia tietoja, joiden mukaan tämä on nyt muutettu varoitukseksi sitten. Mutta täytyy sanoa, että mun itse sympatiat oli niin kuin lähtökohtaisesti tässä, vaikka asiasta enempää tiedä, niin opettajan kannalla ja jotenkin tunnelmat niin kuin niin päin. Siellä oli nettiadressikin keräsi tosiaan, niin kuin sanottua, yli 200 000 nimeä. Mitä ajatuksia tämä tapaus teissä herätti ja ennen kaikkea, mitä opimme tästä? Vai opimmeko mitään? Haluaako Lea aloittaa? Mä pistän koko ajan, pistän vaikeita kysymyksiä. Tämä on kyllä tosi kiva kääntyä tälle puolelle, kun aina niin kuin poliitikkona vastaamassa kaikkiin kysymyksiin. On kiva esittää kaikki vaikeat kysymykset. Joo. Eteenpäin. Joo. No Facebookissa seurasin ja vähän sitä keskustelua. Itse en tietenkään osallistunut, tirkistelin vain. Ja yksi ystävättäreni, joka on joskus ollut peruskoulussa opena, nyt on yritysmaailmassa tai tuolla profiloitunut jo huomattavasti korkeammille paikoille ja askelmille, niin hän siinä sitten omassa viestissään, että kuinka hän on joskus ollut opena peruskoulussa ja kauhisteli sitä, että miten tämä Antti Korhonen nyt näin ala-arvoiseen toimintaan suostui ja minkälainen, et mikä on niin kuin ammattikasvattajan malli ja hyi. Mutta mä vähän veikkaan, että me ei täällä nyt tiedetä läheskään kaikkea siitä tapauksesta. Me ollaan nähty vain pieni kulma. Ja sen pohjalta ei kukaan pysty sanomaan juuta eikä jaata. Ja luulen, että siellä on isoja sotkuja takana. Ja semmoisia niin sen poistettavan osalta, siellä on varmaan tapahtunut kaiken näköistä, mitä me ei tiedetä. Ja sitä on aika turha ehkä spekuloida. Mitä ajatuksia, Laura, sinussa on tämä tapaus herättänyt?
No mä olen Lean kanssa ihan samaa mieltä, että mehän ei voida tietää sitä, että mitä siinä oikeasti on tapahtunut ja minkälaisen ketjun tulos tämä lopullinen niin kuin pinnan menettäminen on. Mutta se, mistä niin kuin ei ole tässä vielä ehditty keskustella, on, että ihan oikeasti niin kyllä ne oppilaatkin aika lailla kiusaa niitä opettajia. Että ei se mikään herkullinen työpaikka enää nykyään ole. Mä oon sun kanssa samaa mieltä tuossa kohtaa. Ja sitten se, että tämä niin kuin, että jos me niin kuin ajatellaan sitä, että ne lapset valitsevat ja näin, niin että kun valitsee, niin on myöskin, jos on valinnanvapaus, niin on myöskin vastuunkanto. Ja sitten sellainen yleinen käyttäytyminen ja kohteliaisuuskuviot ja toisen ihmisen kunnioittaminen ikään katsomatta ja siihen asemaan katsomatta. Et se pitäisi olla kyllä niin kuin kansalaisvelvollisuus, että osaa kävellä kadulla ja osaa istua koulussa. Taas yleisökommentti väliin tai oikeastaan tähän loppuun, niin musta aika hyvin Sanna nostaa esille tässä tämän, että nämä kodin tai koulun jälkeiset tunnit on hirveän tärkeitä, että miten ne vietetään. Ja viitaten varmaan just siihen kaikkeen tähän koulumatkaan ja tähän näin, että siellähän on niin kuin paljon sitä tilannetta. Se on varmaan yksi semmoinen asia, mä en tiedä pystyykö sitä ihan niin kuin lainsäädännöllä hoitaa, mutta mihin varmaan tarvittaisiin tämmöistä meidän kansalaisyhteiskuntaa ja kolmatta sektoria mukaan, että niin kuin tämä puoli niin kuin olisi myöskin niin kuin mahdollisimman hyvin hoidettu ja sieltäkin löytyisi sitä virikettä. Haluatko Lea tähän kommentoida? No joo, että pienemmille lapsillehan on tämä iltapäiväkerhotoiminta tai aamupäiväkerhotoiminta. Ja, mutta että se on totta, että siinä on monta tuntia varmaan semmoista vapaata hengailua ja kuka sitten ajautuu minkäkinlaiseen ryhmään tai joutuu minkäkinlaisen ryhmän painostuksen alle. Että siinä olisi varmaan uusille tämmöisille, siinä voisi kehittää uusia ammatteja sitten, jotka niin kuin hoitelee tätä väylää ja tätä osaa siinä polussa. Sanopa Lea vielä semmoinen, kun tämä on nyt ihan viimeinen kysymys. Niin me ollaan yliajalla jo vähän sen, mutta kun ei täältä ilmeisesti kuitenkaan seuraava lähetys on vielä puskemassa. No me ollaan läpi, niin keskustelevaisia. meillä on pystytään ylittämään. Tämä on sen takia, että tämä on parempi kuin Yleisradio tai Maikkari tai mikä tahansa, että seuraava lähetys ei tule päälle. Niin me pystytään ylittämään vähän ohjelma-aikaamme. Niin tämmöinen asia, että tarvitaanko enemmän miesopettajia? Täällä moni on sitä mieltä, että miesopettajia pitäisi saada, mutta kun palkat on huonot, niin ei tule miesopettajia riittävästi. Niin ootko sinä nähnyt arjessa, että tarvittaisiin enemmän miesopettajia? En. Oh, no niin. Mä en ole mikään feministi, tykkään miehistä, mutta en ole nähnyt, en ole niin kuin kaivannut niitä, että meidän opettajahuoneessa niitä muutama on ja ihan hyviä tyyppejä. Mutta täytyy sanoa, että ei ne kaikki miehetkään nyt niin, kuin niin miehisiä miehiä ole, että semmoisia perinteisiä seiloreita tai tällaisia, että en sellaisia ole. Ne on hyvin humaaneja tyyppejä. Mutta se, mitä sitten voisi olla kaiken kaikkiaan, niin ne isät voisi olla myös näiden lasten arjessa vaikka 15 minuuttia päivässä, niin saattaisi näkyä häiriökäyttäytymisen vähenemisenä. Laura, mitä on jäänyt sanomatta tänään? Mistä ei ole puhuttu ollenkaan? Mun mielestä me ollaan aika hyvin käsitelty kaikkein niin kuin päällimmäiset teemat ja tärkeimmät teemat. Onko sulla jotain semmoista, mikä jäi vielä kaihertamaan mieltä? Ei, kyllä minunkin mielestä me ollaan aika hyvin päästy käymään tätä asiaa läpi. Me puhuttiin siis aluksi arvoista, sitten puhuttiin siitä, että mistä nämä ajankohtaiset tilanteet mahdollisesti johtuu, ja sitten lopeteltiin teemaa siihen, että mietittiin tätä lainsäädäntöpakettia, joka tulee nyt tänä keväänä eduskuntaan, todennäköisesti jo tässä toukokuun huitteissa, näin on ainakin lupailtu, ja päätökset siitä saattaa mennä, ja meneekin varmasti sitten pitkälle syksyyn, ennen kuin sen asian suhteen ollaan viisaampia. Äärimmäisen paljon kiitoksia ensinnäkin Lea ja Laura, että olitte täällä meidän vieraana. Pääministeri sanoi, että oli fantastista, että olitte täällä. Mä sanoin, että oli ihanaa, että olitte täällä. Eli siis ihan mahtavaa, kiitos siitä.
Ja kiitos teille, jotka jaksoitte olla seuraamassa meidän keskustelua ja aktiivisesti myöskin siihen osallistuitte. Tämä keskustelu ei tietenkään lopu tähän, vaan jatkuu. Eli me keskustassa tullaan pitämään asiaa hyvin vahvasti ja voimakkaasti esillä kaikissa eri tilanteissa. Ja sitten on ihan selvää, että tämä yhteiskunnallinen keskustelu myös kaikissa medioissa ja välineissä tulee jatkumaan, että asia tulee pysyä pinnalla. Jos katsotte iltauutiset tänään, niin varmasti puhutaan paljon tästä tilanteesta jo tänäänkin. Ja ihan samalla tavalla ensi syksynä tulee keskustelu jatkumaan ja kesän aikana. Toivotaan, että tämmöinen tilanne saa vielä uusiksi. Eli olisi kiva jatkaa tästä. Kiitoksia kaikille. Meidän virtuaalitupaillatkin jatkuu, eikö niin? Ja mä en nyt rupea tätä juontajauraa harkitsemaan, mutta tää tuntuu ihan kivalta, niin kuin näinkin päin. Voi aina vielä sujauttaa sinne väliin niitä omia vähän mielipiteitänsä, niin se on vielä niin kuin ovelampaa. Että tälläkin tavalla tosi mukava ja kiva. Kiitos teille ja kiitos katsojille. Kiitos kaikille.